No niin, tervetuloa kaikki. Olen siis Juha Henriksson, musiikkiarkiston arkistonjohtaja. Meillä on tänään tässä tunnin päästä alkaa musiikkiarkiston kannatusyhdistyksen vuosikokous meidän kannatusyhdistyksen jäsenille, mutta sitä ennen meillä on tässä ollut perinteiseen tapaan vuosikokousesitelmä. Ja tällä kertaa meillä on kunnia saada tänne tästä tulevasta Finnish Music Hall of Fame -museohankkeesta hallituksen puheenjohtaja Mikko Vanni ja sisältöjohtaja Jere Jäppinen, joka myös ollaan tehty Jeren kanssa aikaisemminkin yhteistyötä Helsingin kaupungin museon kanssa paljon. Niin he kertoo tästä uudesta kiinnostavasta musiikkihankkeesta, että hienoa, että viimeinkin saadaan musiikkimuseo Suomeen, että kyllähän Turussa on ollut Sibelius-museo, mutta nyt on tulossa musiikkimuseo, jossa on siis kaikki suomalaisen musiikin lajit tulevat olemaan edustettuna, jossa myös hyödynnetään sitten käsittääkseni nykyajan tekniikkaa, erilaisia virtuaalitekniikoita tällaisen perinteisen näyttelytyyppisen museon lisäksi, mutta mä luovutan puheenvuoron Mikko Vannille. Ole hyvä. Joo, kiitos Juha. Joo, tervetuloa myös omasta puolestani tähän tilaisuuteen ja kiitos vielä musiikkiarkistolle ja Juhalle, että päästiin kertomaan tästä hankkeesta ja korostan sitä, että kuinka tärkeää tämän hankkeenkin kannalta yhteistyö musiikkiarkiston kanssa on, kuten tietysti myös muiden musiikkialan isojen ja pienempienkin toimijoiden, koska tämä ei ole kenenkään oma hanke, vaan tämä on kaikkien hanke. Me ei pysty tätä tekemään yksin, ei kukaan muukaan, vaan se on pakko tehdä yhdessä. Ja se on ehkä se syy, minkä takia tämä hanke näyttäisi nyt menevän läpi. Ja joku muu hanke ehkä aikaisemmin ei ole mennyt. Se on niin kuin ainoa tapa tänä päivänä tehdä isoja hankkeita, on tehdä ne yhdessä tiiminä ja välttää semmoista niin kuin yksin menemistä näissä. Juha tuossa jo esittelikin Jeren. Jere tosiaan on meillä sisältöjohtajana ja meillä on ollut todella hieno yhteistyö jo kaupungin museon kanssa tuossa varmaan yli puolen vuoden ajan. Me halutaan siihen parasta mahdollista museaalista osaamista, jotta me pystytään myös vastaamaan siihen huutoon, ettei ei olla pelkästään tekemässä tämmöistä elämyksellistä paikkaa, vaan myös tämä museopuoli on niin kuin mahdollisimman ammattimaisesti valmisteltu. Ja sitä varten itse asiassa eilen sovittiin Sari Kataisen kanssa. Sari on täällä mukana myös. Hienoa, että pääsit paikalle. Niin Sarista tulee meidän näyttelypäällikkö. Tämä oikeastaan nyt jo työ käytännössä käynnistyy ja on jo käynnistynytkin. Tällä tavalla me saatu niin kuin todella hieno kaksikko sieltä kaupungin museon puolelta. Me tehdään lisäksi yhteistyötä myös todella syvällisesti Kansallismuseon kanssa, joka vastaa meidän esineistön kartoittamista, keräämisestä, konservoinnista ja esille laittamista tietysti tiivissä yhteistyössä Sarin ja Jeren ja muiden henkilöiden kanssa, jotka tähän tullaan sitten mukaan ottamaan. Tämä idea tästä hankkeesta lähti liikkeelle noin 4 vuotta sitten. Tässä on lyhyt kertomus siitä, mitä tässä on tapahtunut matkan varrella. Jonkun verran olen tehnyt yhteistyötä ABBA-museon taustahenkilöiden Matias Hanssonin ja Staffan Holmin kanssa ja näissä keskusteluissa sitten kävi ilmi, että mikä mulle oli yllätys siinä vaiheessa, että muissa Pohjoismaissa tosiaan on olemassa jo tällaiset musiikkimuseot. Tosin Norjan, Tanskan ja Ruotsin museot, olettaakseni myös tämä Islannin museo, on niin kuin viiden musiikkipainotteinen, tai ne kaikki ovat, ja meillähän tämä koko lähtökohta on se, että me edustetaan niin kuin kaikkea musiikkia, mikä on aika iso ero, mutta toki me tehdään tämä viiden musiikki painotteisesti, koska sitä kautta ehkä saadaan isoimmat kohderyhmät sitten kiinnostumaan hankkeesta, mutta ehdottomasti kaiken musiikin museo, ja Jere varmaan siihen kohta puuttuu enemmän. Jo 2015 vuonna tehtiin ensimmäinen liiketoimintasuunnitelma, mutta silloin se oli hyvin pienimuotoista suunnittelua, tai suunnitelmahan oli totta kai niin kuin tämmöinen hyvin tavoitteellinen, kunnianhimoinen, mutta sitä tehtiin hyvin pienessä
porukassa, mutta sitten 2016 perustettiin tämä Finnish Music Hall of Fame Oy, jossa mun lisäksi on 3 muuta hallituksen jäsentä, 2 muuta pienyritystä mun yrityksen ohella, ja näillä kaikilla henkilöillä, jotka siinä on mukana, Esa Niemi, Olli ja Niina Ilmolahti, on tämmöinen vahva suurhanke tausta, jolloin me ollaan muutenkin toimittu aika paljon yhdessä eri hankkeissa, ja sen verran ehkä tästä omasta taustasta kerron, että olen ollut mukana tekemässä esimerkiksi Helsingin ja Turun kulttuurikaupunkihankkeita World Design Capitaliin Helsinkiin 2012, Euroviisu ja 2007, ja sitten urheilupuolella todella paljon lukuisia eri hankkeita, eri lajien arvokisoja ja niin edelleen. Ja nyt sitten vielä kulttuurin puolella tämä kulttuurigaala, joka ehkä osa teistä näki televisiossa lokakuussa Turusta. Ja sillä pohjalla siis ollaan tää lähdetty liikkeelle, ja nyt sitten 2016 vuoden aikana sitten saatiin jo allekirjoitettua vuokrasopimus YIT:n kanssa tästä Triplan kiinteistön osasta, joka poikkeaa täysin tästä muusta kiinteistöstä, niin kuin ehkä näistä pienistä kuvistakin jo näkee, ja olette ehkä nähnyt meidän nettisivuilla tai jossain isompiakin kuvia, niin se on todella niin kuin meidän mielestä hyvin niin kuin arkkitehtuurisesti sopiva tähän tarkoitukseen. Se on sijainniltaan erinomainen, johtuen Triplan valtavasta yleisöpotentiaalista ja siitä kokonaisuudesta, millä se on saavutettavissa esimerkiksi lentokentältä käsin, keskustasta käsin ja tietysti monella muulla tavalla, niin se on meidän mielestämme vähän niin kuin uusi paikka tämän tyyppiselle museolle, ja kuitenkin maailmalla näitä on jonkun verran näitä tämän tyyppisiä kauppakeskus- ja elämyskeskusyhteydessä olevia, ja ne on menestynyt todella hyvin ne, mitkä meillä on tiedossa. Me ollaan alussa käytetty myös kansainvälistä osaamista, eli ABBA-museon ohella White Void-niminen saksalainen konseptitoimisto on ollut meillä mukana. On maailman johtavia valotaideasiantuntijoita, mutta ovat myös tehneet museotason sisältösuunnitelmia esimerkiksi Berliinin juutalaiseen museoon ja moneen muuhun. Se oli tärkeä vaihe, että saatiin se alku riittävän korkealaatuisella ja uskottavalla tavalla esiteltyä, jotta päästiin eteenpäin. Ja sitten se suunnittelu viestikapula ikään kuin siirtyi tälle Jeren tiimille ja meille niin kuin sillä tavalla kotimaahan. Oli tietysti hyväkin, että saadaan tämmöinen jokapäiväinen kosketus siihen työhön, mitä nyt sitten tehdään. Ja sitten me nimettiin tämmöinen Hall of Fame-valintakomitea, joka kohta näette nimetkin, jossa ministeri Lauri Tarasti on puheenjohtajana, ja siihen saatiin iloksemme sitten Juha musiikkiarkiston edustajana ja sitten useimmat muut musiikkialan isot organisaatiot mukaan, mikä tietysti oli meille erittäin tärkeä tälle hankkeelle, jotta ikään kuin jokainen musiikkialan toimija toivottavasti kokee tämän niin kuin omakseen, eikä niin, että se on jonkun toisen hanke, vaan nyt todella tätä tehdään yhdessä. Mainitsin jo noin museoyhteistyösopimukset, ne oli meille todella tärkeitä, ja sitten saatiin jo ensimmäinen kaupallinen yhteistyösopimus L Fashion Groupin kanssa. Heillä piti olla siellä 4, mutta tulee ilmeisesti olla 3 myymälää, eli Aleksi 13, Luhta ja Top Sport, ja mahdollisesti vielä toi Your Face, eli se oli todella perfect match niin kuin heidän konseptiinsa, ja neuvotellaan nyt lukuisten eri alojen toimijoiden kanssa tämmöistä kumppanuussopimuksista paraikaa. Meillä oli ensimmäinen tiedotus- ja sidosryhmätilaisuus marraskuussa, ja siellä oli yli 80 henkilöä paikalla, ja yli 30 median edustajaa, ja osa teistä ehkä näkikin, oli kaikissa näissä TV-uutisissa jo pätkä, eli sillä tavalla asia kiinnostaa myös mediaa, mikä oli tietysti hankkeelle tärkeä, jolloin me tiedetään, että me saadaan myös jatkossa viestejä tästä läpi. Ja nyt tosiaan vuonna 2018 on tarkoitus saada nämä kumppanuus- ja rahoitusneuvottelut valmiiksi. Neuvotellaan Helsingin kaupungin, valtion erilaisten säätiöiden kanssa, ja näyttää hyvin lupaavalta. Mitään lopullisia päätöksiä ei vielä ole, mutta ne etenee ne neuvottelut koko ajan, ja ainakaan mitään isompaa ongelmaa ei ole tullut vielä
vastaan ja nyt tällä viikolla, tai oikeastaan ensi maanantaina ratkennee se meidän ravintolayhteistyökumppanuus tässä, että on saatu hyviä tarjouksia ja sinne alakertaan on tulossa tämmöinen ravintola-kahvila-konsepti, joka täydentää tätä museota myös teemaltaan musiikkihengessä ja se saadaan valmiiksi myös sitten saman tien. Tässä vielä näkyy näitä meidän kumppaneita. Sitten tässä on muutama, jotka on teille ehkä tuntemattoman pitää. T-Time Research, Arilyn, Taxon Enterprises ja M-Fabric. Ne edustavat näitä teknologiayrityksiä, VR, AR-yrityksiä, virtual reality ja augmented reality-yrityksiä, jotka tuovat sitä uutta teknologiaa. Me ollaan lisäksi tehty Bright Groupin kanssa sopimus, että he hallinnoivat meidän koko laiteasennusta ja sitä puolta. Ja nyt neuvotellaan juuri näiden laitetoimittajien kanssa sitten. Mutta nämä neljä yritystä, jotka tässä äsken mainitsin, niin edustaa sitä VR-AR-osaamista ja sinne ollaan kunkin kanssa suunnittelemassa erilaisia toimintoja. Ja tässä näkyy nämä kolme yritystä, jotka on tällä hetkellä tämän hankkeen omistajia. Tässä on sitten todella tämä valintakomitea, johon jo viittasinkin ja siitä ollaan todella iloisia ja itse asiassa tämä valintakomitea on tehnyt tehokasta työtä, kokoontunut viitisen kertaa ja nyt tuossa parisen viikkoa sitten oli tämä kokous, jossa sitten itse asiassa päätettiin tämä ensimmäinen Hall of Fame, joka nyt sitten visusti pysyy kassakaapissa nimilistana siihen asti, kunnes se aikanaan tullaan julkistamaan. Tarkkaa ajankohtaa sille julkistamiselle ei ole sovittu, koska siinä on puolensa ja puolensa, että julkistetaanko se vasta sitten, kun museo käynnistää tai etuajassa, jolloin muutamat asiat ehkä helpottuvat ja tietysti myös saadaan lisää pöhinää jo hyvissä ajoin ennen museon avaamista. Mutta todella kiva, että nämä musiikkiorganisaatiot on ja myös muutamat muut museoalan organisaatiot ja asiantuntijat tähän tulleet mukaan. Mutta mä en lähde näitä nyt tässä luettelemaan, että varmaan näette, vaikka se on pikkasen pientä tekstiä, niin sinne. Sitten meillä on myös tämmöinen neuvoantava hallitus, joka kokoontuu muutamia kertoja ennen museon avaamista, kerran kokoontunut, jossa on puheenjohtajana ylijohtaja Elina Anttila Kansallismuseosta ja Elinan johdolla sitten käydään keskustelua siitä, miten yhteiskunta voisi vielä paremmin olla mukana tässä. Siellä on eri alojen edustajia, ehkä sieltä nimilistasta iskee silmään muun muassa Kalervo Kummola. Hän toi muuten karaoken Suomeen, jos joku ei sitä tiedä, ja on erittäin hyvä laulamaan, kun on sattunut kuulemaan sitä jossain illan istujaisissa, että musiikki on hänelläkin lähellä sydäntä. Mutta tämmöisen ryhmän tavoitteena just onkin edustaa yhteiskuntaa laajasti eikä yksinomaan kapeasti, ja se on ehkä tuolla, kun itsekin ollut tekemässä näitä suurhankkeita, semmoinen niin kuin asia, jota toivottavasti nyt tähän kulttuuripuoleenkin tuodaan, just semmoista niin kuin avautumista ja mielellään niin kuin kuunnellaan tahoja, jotka ei välttämättä ennen ole ollut tekemässä musiikkimuseota. Mutta on siellä toki musiikkialan asiantuntijoitakin mukana. Tässä näkyy vielä vähän paremmin tämä itse rakennus, 2 kerrosta, 804, alakerrassa myymälä, ravintola ja terassi. Jere kohta käy läpi sen itse arkkitehtipiirroksen ja sisällöt molemmista kerroksista, en siihen sen enempää, mutta niin kuin näette, niin tässä on aika iso puistikko tässä edessä ja sitten itse asiassa tuo puistikko on se vanha Pasilan silta ja tämä, missä nämä autot näkyy, niin se on niin kuin se laajennus, eli museo osoittaa tuonne etelän suuntaan ja on varmasti niin kuin optimaalinen paikka tässä triplakokonaisuudessa kaiken kaikkiaan. Myös tuo museon takaosa tai sivulla ja takana on puistoaluetta, eli siinä mielessä ollaan niin kuin, tai niin kuin keidas erämaassa, vai miten se sanotaan. Itse tripla on aivan huikea kokonaisuus, sitä ei ehkä vielä ymmärrä, mutta koko ajan kun se tuossa nousee, niin pikkuhiljaa alkaa niin kuin tajuamaan sen laajuuden. Ensinnäkin tuo päärautatieasema siirtyy sinne, ainoastaan paikallisjunat jatkossa jatkaa matkaa sinne vanhalle päärautatieasemalle. Sitten siellä on hoplop-elämyspuistoa, sisäsurfirataa, isot päivittäistavarakaupat, yli 60 ravintolaa, yli 20 kahvilaa, Suomen toiseksi suurin hotelli, 430 huonetta, sitten tämmöinen uusi elokuva, teatterikeskus,
joka tulee tuolta Viron suunnasta. Kirkko, erilaisia ruokamaailmoja, yli 2500 kauppaa, 3700 parkkipaikkaa ja tietysti loistavat yhteydet. Ja erityisesti meitä innostaa myös tuo lentokenttäyhteys, eli suora yhteys lentokentältä, se parikymmentä minuuttia ehkä, mikä siinä menee sitten. Eli tähdätään myös kansainvälisiin turisteihin. Itse Triplassa on arvioitu, että tulee käymään jopa 100 000 kävijää päivässä ja yli 40 miljoonaa vuodessa. Ja se nousee vuoteen 2023 mennessä jopa 47 miljoonaan. Juuri vielä tarkistin ne luvut YIT:n edustajilta tässä menneellä viikolla. Ja meidän lainausmerkeissä vaatimaton tavoite on 100 000 kävijää vuodessa. Tokihan se suomalaisessa museoalalla on melko iso luku, mutta me uskotaan, että sen lisäksi, että musiikki yhdistää kaikkia suomalaisia ja myös kansainvälisiä turisteja monella eri tavalla, niin me uskotaan, että me saadaan tietysti tuolta Triplan näistä marginaalikohderyhmistä niin myös oma osamme, että se sijainti on niin loistava ja perhe voi yhdistää shoppailun ja viihtymisen ja museoelämyksen kaikki samaan ja lounasta illallishetken. Siellä on myös paljon asuntoja ja toimistopalveluja. Jere esittelee tämän kohta tämän sisällön, niin mä en mene nyt sen enempää siihen. Tässä on tämä alakerta vielä, toi äsken oli yläkerta. Sijainti tosiaan hieman tällä länsipuolella. Se Pasilan katu on tuolla vasemmassa reunassa ja tässä oikeassa reunassa menee nämä junat. Ja on tämä Itä-Pasilan puoli ja tuossa näkyy toi hotelli. Ja tuossa tuon ympyrän keskellä on se meidän museo. Tässä on muutamia havainnekuvia museosta, jotka on tehty just tämän White Voidin toimesta. Ja tässä esimerkiksi ei näy vielä sitä meidän myymälärakennusta, joka tulee tuohon viereen, jolloin tämä julkisivu itse sinne kauppakeskukseen on paljon pidempi kuin mitä se tässä näyttää, vaikka tässäkin se on jo aika massiivinen. Siihen tulee ensiksi heti hissi oikealle, jolla mennään sinne yläkertaan ja sitten portaat sitten sen jälkeen. Ja tässä on joitakin näitä havainnekuvia. Siellä voi äänittää oman levyn, että sinne vaan äänittämään, jos ette vielä ole tehnyt tähän asti. Kaveri voi vähän miksailla. Nämä havainnekuvat ei tietysti ole ihan yksi yhteen siihen, mitä se lopputulos on, mutta antaa kuvaa siitä ja mielikuvaa, mitä kaikkea tehdään. Ilmakitaraa voi soitella, mahdollisesti johtaa myös orkesteria. Ja me tullaan näiden kunniagalleria-artistien ja musiikin tekijöiden ohella esittelemään ainakin 100 suomalaista artistia ja musiikin tekijää syvällisemmin. Eli se ei rajoitu näihin 2-14 kunniagalleria-henkilöön, joita sitten myöhempinä vuosina tulee lisää aina vuosittain. Niin me tullaan heti alusta alkaen esittelemään paljon laajempi kokonaisuus teknologian keinoin, eli videoita, haastatteluja, valokuvia, tekstejä ja muuta kerrontaa. Sitten tietysti nämä kaikki nämä interaktiiviset huoneet, joista Jere kohta kertoo, niin sen lisäksi, joihin osa pääsee sitten eri muodoissaan. Ja esineistöä tullaan myös ottamaan sisään. Tämä kuva ei ehkä anna oikeutta sille esineistölle, joka me otetaan, mutta meillä on tosiaan Kansallismuseon kanssa hyvät suunnitelmat sen osalta, että saadaan heidän kauttaan paljon sekä käsiä että osaamista siihen esineistön kartoitukseen. Tänään muun muassa olin yhteydessä on Toivo Kärjen perillisiin, kun on ollut keskusteluja pitkään, riippumatta siitä, että onko Toivo Kärki mukana kunniagalleriassa vai ei, niin siellä ainakin oli esimerkiksi todella iso innostus sitä esineistöä lahjoittaa. Samoin Markku Helismaa, joka on tuon Reino Helismaan poika, niin on jo ilmoittanut lahjoittavansa ja on tehnyt jopa rahallisen lahjoituksen tähän kokonaisuuteen, että sillä tavalla niin täytyy todella nostaa hattua näille veteraaneille, että ovat innolla mukana. Tämä kuva vielä näyttää sen, että meillä on myös tarkoitus avautua ulospäin, eli tässä oikealla nähdään, että tarkoitus on, että me tehdään tämmöinen jonkinlainen skriini, josta voi katsoa sitten ilmaiseksi musiikkialan videoita, filmejä ja
ehkä myös jotain kaupallisia tiedotteita siinä puistikossa ja meidän terassilla. Ja siihen haetaan ihan moderneinta tekniikkaa, mitä maailmalta löytyy. Ne on todella mennyt eteenpäin. Että se esimerkiksi semmoista tekniikkaa löytyy, jossa se skriini näyttää ulospäin ihan normaalilta skriiniltä, mutta sisältä näkyy läpi ihan normaalisti. Että mä oon nähnyt valokuvia niistä, niin se on täysin mahdollista. Että tokihan se on arvokasta teknologiaa, mutta meillä on pyrkimys kunnianhimoiset tavoitteet, että saadaan sitä parasta tekniikkaa. Ja siinä mielessä nämä vähäiset neliöt ikään kuin pystytään tehokkaammin käyttämään, kun se teknologia ikään kuin tukee sitä tilan vähyyttä sitten. Ja sitten tuossa vasemmalla näkyy, että meillä on myös ideana pitää joskus ehkä muutaman kerran kesässä tämmöisiä kattokonsertteja, jolloin pystytään myös avautumaan sinne kauppakeskuksen ulkopuolella oleville. Mutta myös siellä kauppakeskuksen sisällä on tämmöinen 1500 neliön pikku Manhattan, jossa voidaan pitää ilmaiskonsertteja ja muita tapahtumia. Meidän aukioloajat on tarkoitus pitää ihan sinne 8-9, paitsi torstaisin tuossa on hieman lyhyempi, koska silloin on tarkoitus järjestää näitä yritystilaisuuksia illalla. Eli aukiolo on suurin piirtein siihen, kun toi kauppakeskuksen myymälätkin on auki, ja myös maanantaisin, eli ei pidetä yhtä päivää viikossa kiinni, niin kuin museoilla yleensä on tapana, ja tosiaan 100 000 kävijää vuodessa on se meidän tavoite. Kiitos, että olette tullut kuuntelemaan, ja tervetuloa lokakuussa 2019 alkaen niin vakiovieraaksi sinne museoon. Me tarvitaan teitä ja kaikkia teidän kavereita nauttimaan elämyksistä, ja yritetään tehdä siitä hienoa, ja kuunnellaan kaikkia palautteita ja ideoita ja muita, että ei missään nimessä olla niin lukkoon lyöty suunnitelmia, etteikö sinne aina uusia ideoita mahdu joukkoon. Kiitos. Jos on jotain kysymyksiä, mä voin vastata, mutta Jere jatkaa tuosta sitten. Niin, koska joudun lähtemään valitettavasti niin seuraavaan tilaisuuteen. Ehkä Mikolle ajatellut kysymyksiä osoittaa nyt tässä vaiheessa. Minä osoitan nyt. Tuossa oli niitä komiteoita, jotka valitsee sisältöä ja muuta. Niin kun olen tämmöinen 50-60-luku musiikin lapsi, niin kiinnitty huomioon, että siellä oli vaan Ante Päiväläisen nimi niin kuin siltä, niistä sukupolvista siellä, niin tuleeko siihen sitten muutakin tämmöistä näitä nimiä tukevaa porukkaa? Sanotaan nyt mallia Jussi Raittinen, vaikka en välttämättä hän just henkilönä, mutta tämmöistä sen ajan musiikin äpikotasi elänyttä porukkaa. No Jere voi ehkä tuohon vielä paremmin vastata, mutta kyllähän siellä on Seppo Hovia ja aika paljon sellaisia henkilöitä, jotka on, mä en kokisi ehkä ajanjakso on niin ongelmallisen, ehkä se kaikista ongelmallisin on se kaikista uusin musiikki. Että tavallaan niiden nuorten saaminen tuohon on ollut niin kuin ehkä semmoinen, mitä olisi voinut vielä täydentää, mutta toisaalta tämän kunniagallerian osalta, niin ehkä ei niitä ihan uusimpia tähtiä nyt siihen kunniagalleriaan otetakaan, vaan ne tulee muulla tavoin museossa esiin, mutta toi on hyvä huomio, että se on tärkeää, että se asiantuntemus on tasapainossa, mutta mä uskoisin, että tämä 50-60-luvun viiden musiikki on aika hyvin tuossa hallussa, mutta Jere voi täydentää tuossa. Palataan siihen sisältöasioissa, että jos on muita kysymyksiä, niin varmaan tähän nyt museon organisaatioon ja muuhun liittyen ja taloudelliseen ja organisaatioon toteutukseen, niin voisi sitä nyt Mikolle. Tuon museon rakentaminen raakatilasta valmiiksi museoksi, mehän ollaan siis vuokralaisena YIT, eli YIT vastaa sen varsinaisesta talon rakentamisesta, niin on arvioitu alussa noin 4,5 miljoonaa, me yritetään pikkasen puristaa sitä pienemmäksi, eli kyllä se on ihan merkittävä investointi, ja siihen tarvitaan todella kaikkien henkistä ja muutakin tukea, että sen takia niin kaupungin kanssa esimerkiksi neuvotellaan monella eri tasolla, ja valtionkin. Kiitos teille, ja oikein hyvää kevään jatkoa, ja tervetuloa tosiaan sitten 1,5 vuoden kuluttua. Kiitos. No, täytyy katsoa, miten ääni kestää. Minulla on kipeänä tässä ei oikein, minulla on mikrofoni tässä varuiksi, mutta ehkä kuulette vielä, mitä minä sanon. Eli mä olen siis tässä hankkeessa mukana sisältöjohtajana, eli vastaan tästä musiikkimuseon sisällön rakentamisesta. Ja nyt sain todellakin Sarin siihen avukseni. Eli
se sisällön rakentaminen on ihan museoammattilaisten käsissä tässä hankkeessa. Ja niinpä tässä suunnittelussa myös lähdetään siitä, miten nykyaikainen museo lähestyy yleisöään ja käsittelemiään aiheita. Eli erityisen tärkeää on lähteä siitä liikkeelle, mitä yleisö toivoo ja tarvitsee. Eli nykyaikainen museo lähtee yleisöstä liikkeelle. Ja tuohon on koottu sitä, mitä moninaisimpia tarpeita, mitä yleisöllä on museon suhteen. Että ehkä joskus aikaan entiseen saatettiin ajatella, että museosta haetaan tietoa ja sivistystä ja sitten kenties vielä jotain tällaista taiteen ihailua ja kunnioittamista. Mutta se on väistynyt aika pitkälti museomaailmassa tämä ajattelu. Eli lähdetään siitä, että yleisöllä on paljon moninaisempia tarpeita kuin vain tällaisia. Eli museoon mennään, se on ihmisten vapaa-aikaa, johon liittyy monia muitakin toiveita. Eli ihmiset haluaa viettää mukavaa aikaa yhdessä perheensä ja ystäviensä kanssa, he haluaa viihtyä, he haluaa eläytyä, he haluaa muistella, he haluaa löytää museosta itsensä, omat elämyksensä ja kokemuksensa ja sillä lailla tuntee olevansa osa sitä tarinaa, jota museo kertoo. Ja ihan sekin, että ihmiset haluavat huvitella. Eli museoelämykseni täytyy sisältää sellaisia asioita, jotka ovat ihmisistä hauskoja, he haluavat toimia itse, he haluavat osallistua, he haluavat kokea asioita, kokea onnistumisia ja yllätyksiä ja monella tavalla olla aktiivisempia siellä kuin vain pelkkiä katsoja ja kuuntelijoita. Ja tämä kaikki on musiikkiaiheisessa museossa varsin helppoa tehdä. Musiikki on erittäin kiitollinen aihe nykyaikaisen museon toteuttamiseen. Eli tältä pohjalta, kun lähestymme tätä uutta musiikkimuseota, ensinnäkin, jos ajatellaan tuota yleisöä, ajatuksissa on ollut ennen kaikkea kotimainen yleisö, mutta emme luonnollisesti unohda myöskään matkailijoita. Mutta suomalainen musiikki on luonteeltaan hyvin vahvasti kotimaiselle yleisölle rakasta. Suomalainen musiikki on usein suomen kielistä ja sen takia kotimainen yleisö on aivan erityisen tärkeä. Siinäkin huolimatta kohderyhmä on erittäin laaja, eli kotimaista musiikkia on hyvin monenlaista ja yleisöä on hyvin monenlaista, eri ikäisiä ihmisiä ja musiikkimakujen koko kirjo laidasta laitaan. Totta kai joudumme tekemään rajauksia, eli olemme ilmeisesti tehneet aika ankaran aikarajauksen, eli rajaamme tämän suomalaisen musiikkiin 1890-luvulta näihin päiviin. Eli siinä jää jo monta sataa vuotta Suomen musiikin historiaa pois ihan käytännön syistä. Museotila on varsin rajallinen. Ja tämän aikarajan puitteissa pyrimme tarjoamaan tiiviin, mutta antoisan yleiskatsauksen suomalaisen musiikkia sen tekijöihin. Eli on päivän selvää, että kaikkea ei voi näissä puitteissa kertoa. Kukaan ei sellaista museota jaksaisi katsoa, jos olisi myös mahdoton tehdä. Eli poimimme, valitsemme ja pyrimme sillä tavalla kattavuuteen ja tasapuolisuuteen, mutta se ei tarkoita sitä, että aivan kaikki mainitaan ja aivan kaikki kerrotaan. Se on sulla mahdottomuus ja siksi on suurena haasteena, miten tehdä tästä kattava ja tasapuolinen mitä erilaisimmille musiikinlajeille ja aikakausille. Jos nyt oikein hienosti ajatellaan, että mikä tämän museon tavoite ja tehtävä on, se on oikeastaan suomalaisen identiteetin rakentamista. Siinä rakennetaan kansallista omaa kuvaa Suomesta sellaisena kuin se on ollut ennen ja nyt. Ja tässä tapauksessa sitä omaa kuvaa rakennetaan musiikin kautta. Miten suomalaisuus näkyy musiikissa, miten suomalaiset ovat itseään ja omaa elämänsä musiikilla rakentaneet. No tämä tietysti kuulostaa kovin juhlalliselta, mutta nykyaikaisessa museossa tämä voidaan tehdä ilman pönötystä, elitismiä, ryppyotsaisuutta. Eli silti isoista asioista on kysymys pohjimmaltaan. Usein ihmiset suhtautuvat hyvin tunnepitoisesti musiikkiin, että se on tärkeä asia ihmisille. No miten sitten rakennetaan noin 304 näyttelytilaan nämä kaikki elämykset? Ja tässä, kuten Mikko jo mainitsikin, teknologialla on tärkeä rooli. Eli jotta pystymme käyttämään mahdollisimman laajasti tuon tilan mahdollisuuksia ja myös musiikin luonteeseen kuuluvia ominaisuuksia, musiikki on sikäli hankala museoitava, että se vaikeasti pelkistyy pelkiksi esineiksi. Aika monet musiikkimuseot maailmalla ovat puhtaita soitinkokoelmia, jolloin musiikki näyttäytyy museossa pelkkinä soittimina. Ja se on itse asiassa hyvin kapea tapa lähestyä musiikkia. Musiikki on paljon paljon enemmän kuin vain soittimia. Ja niinpä tämä teknologian käyttö mahdollistaa meille sen, että totta kai meillä on esineitä, mutta meillä on paljon muutakin, millä saamme tuon musiikin ja sen monet ulottuvuudet elämyksellisesti esille.
Sisällöllisesti museon ytimessä on tuo kunniagalleria, mutta se on todellakin vain yksi osa museosta. Eli vuosittain sinne valitaan tietty joukko suomalaisia musiikin tekijöitä eri musiikin aloilta, ja heidät nostetaan yhdeksi vuodeksi valokeilaan hieman näyttävämpään rooliin näyttelyssä, ja sen jälkeen ovat vuorossa jotkut muut. Ja sen lisäksi esitellään sitten vähän laajempi valikoiva musiikin tekijöitä ja myös erilaisia musiikin liittyviä teemoja, mutta tuo kunniagalleri on ehkä visuaalisesti ja tilallisesti näyttävin osa museosta. Ja se on myös se, jossa esineillä on keskeisin rooli näyttelyssä. Pitkin näyttelyä ja koko museota kerrotaan musiikista ja musiikin tekijöistä, mutta korostaa nimenomaan tätä kepeyttä ja helppoa omaksuttavuutta. Eli museohan ei ole siinä mielessä mikään paras mahdollinen tiedonjakokanava, että siis tietoa pystyy jakamaan hyvin monella tavalla, perusteellisemminkin vaikkapa kirjasta lukemalla tai TV-dokumenttia katsomalla. Museo ei pysty tarjoamaan täydellistä tietosanakirjamaista tietosisältöä, vaan museon tehtävä on ennen kaikkea inspiroida ja innostaa. Eli hyvä museonäyttely jättää halun tietää ja kokea enemmän. Eli se jatkuu se tiedonhalu vielä museosta lähdettyäkin. Museon tehtävä ei ole tyydyttää sitä kaikkea tiedon tarvetta. On myös hyvin tärkeää muistaa yleisön omat tunteet ja muistot. Eli se, että yleisö todella kokee elämyksiä, kokee samastuvansa tuohon museoon, löytää itsensä sieltä museosta, se edellyttää, että pystymme herättämään tunteita ja muistoja. Ja niitähän musiikki tulvii, ja se on tärkeä osa tuon museon sisällön rakentamista, että ihmiset kokevat muistojensa heräävän. Ja sitten on tuo toiminnallisuus. Eli kuten puhuin tuossa, tieto, tunne ja toiminta ovat näitä museon avainsanoja, niin tuo toiminnallisuus näyttäytyy sillä tavalla, että tarjoaa ihmisille soiton, laulun ja tanssin iloja, mutta uusilla rennoilla tavoilla, jotka eivät siis edellytä aiempia opintoja, että jokainen voi saada onnistumisen kokemuksia tuolla museossa. Ja jotta tuollainen pysyvä museo voi pysyä säilyttää kiinnostavuutensa, tarjolla on sekä pysyviä, hitaammin vaihtuvia sisältöjä, että usein vaihtuvia sisältöjä, niin että meillä on kerrottavaa, uutta kerrottavaa säännöllisesti. Eli kokonaisuutena olemme rakentamassa Suomessa aivan uudenlaista, jopa ainutlaatuista museokonseptia, joka on jo tuo, no Mikko ehkä sitä ihan niin kirjaimisesti tuossa selittänyt, mutta se on ainutlaatuista Suomessa tähän asti, että museo on perusmuodoltaan yritys. Sellaista ei Suomessa ole koskaan ennen tehty, yritysmuotoista museota, joka kuitenkin tekee laajaa yhteistyötä julkisten museoiden ja muiden kokoelmien kanssa. Lähimmät esikuvat ovat Tukholmassa, jossa on hyvinkin menestyneitä tämän tyyppisiä museokonsepteja, nyt jo useampia, eli ABBA-museo ja Fotografiska nyt ensimmäisinä, ja nyt on tullut muitakin, Vikingaliivet ja sitten on tullut Lelumuseota ja muita vastaavia konsepteja Tukholmaan, ja kauempana maailmalla näitä on enemmän. Eli Suomessa ollaan nyt uuden äärellä. Samoin sisällöllisesti tämä on varsin uusi ja erilainen tapa tehdä musiikkimuseo jopa kansainvälisesti, eli kunniagallerioita on maailmalla, varsinkin Yhdysvalloissa, enemmänkin, mutta ne ovat yleensä yhdelle ainoalle musiikin lajille omistettuja, vaikkapa country-musiikin kunniagalleria tai brittiläisen rockin kunniagalleria tai tällainen kapeampi, mutta me lähdemme rohkeasti ylittämään kaikkia rajoja, tyylilajien rajoja, ja tällä tavalla olemme kansainvälisesti katsoen tekemässä jotain uutta ylirajaista musiikin historian esittämistapaa ja musiikin esittämistapaa. Siinä on haasteensa, mutta toisaalta suuret mahdollisuutensa. Eli parhaassa tapauksessa museo tarjoaa tilaisuuksia löytää jotain sellaista, mitä ei ole tiennyt olevan olemassakaan tai mistä ei ole tiennyt pitävänsä. Eli yllättäviä löytöjä, kohtaamisia ja rajan ylityksiä voimme parhaimmillaan täällä tarjota. Kaiken kaikkiaan haluaisimme koskettaa musiikin ystäviä mahdollisimman laajasti, ei pelkästään periaatteellisesti syystä, vaan ihan siitäkin syystä, että kyseessä on kaupallinen museo, joka tarvitsee mahdollisimman laajan yleisön. Eli tällaisen haasteen edessä olemme. Mutta voisin teille nyt näyttää hieman konkretiaa, eli palataan tuohon Mikon äskeiseen esitykseen ja siellä noihin pariin pohjapiirrokseen, joista saatte hieman käsitystä siitä, miten tätä on rakennettu, tätä tilaa. Eli näytetään vielä ensin tuo alakerta, eli museo on kaksikerroksinen ja se on siinä mielessä edullinen rakenne tuossa koko triplan kokonaisuudesta, vaan ainoita paikkoja, jolla on ovi suoraan kadulle ja myös sisälle kauppakeskukseen. Eli tämä ovi tässä avautuu siihen
nykyiselle Pasilan sillalle. Siinä on se ravintolan terassi edessä. Ja tämä rakennus myös on niitä Triplan ainoa osa, joka näyttäytyy erillisrakennuksena. Eli tuolta kadulta päin pääsee tämän alakerran ravintolatilan läpi museon aulaan, joka on tuolla ylhäällä. Ja museon aulasta on sitten kaksi sisäänkäyntiä tuonne varsinaisen kauppakeskuksen käytävällä. Eli kahdesta suunnasta pääsee sisään. Tuolla aulassa on tietysti nämä vessat ja muut palvelut, on museon kauppa tuossa oikealla. Ja sitten tässä on lipunmyyntipiste ja se varsinainen vastaanotto, josta pääsee sitten hissillä tai portaita seuraavaan kerrokseen, eli varsinaiseen näyttelytilaan, joka näette tässä. Tässä on yläaula, jossa on tuo hissi ja portaikko. Ja siitä oikealle tuhone kaksi, se on johdanto tuohon itse museoon. Jos olette käyneet esimerkiksi Tukholman ABBA-museossa, siellä tuo näyttelyelämys alkaa tällaisella vauhdikkaalla videolla, joka tempaa mukaansa ja tarjoaa tässä kohottavan alun. Ja samantapaista mekin tavoittelemme täällä. Eli se alku on eräänlainen sukellus suomalaiseen musiikkiin, eräänlaisen videoteoksen, musiikillisen videoteoksen keinoin. Tähän on myös käytännöllisiä syitä, eli kuten arvata saattaa, rakennuksessa on monenlaisia teknisiäkin syitä näihin asioihin. Näette tuolla nuo isot ovet tuolla ylhäällä. Ne ovat koko museon ainoat lastausovet ja ne ovat sen takia isot ja se on myös hätäpoistumistie. Ja palomääräykset säätävät, että tilassa, jossa on hätäpoistumistie, ei saa olla mitään tuon hätäpoistumistien edessä. Niinpä emme voi laittaa vitriineitä eikä mitään raskasta kalustoa tuohon tilaan. Ja se on pakko pitää tuollaisena erilaisena käytännöllisenä tilana, mutta keksimme sitten tuollainen iso heijastuspinta on keino ratkaista tuo ongelma ja ottaa tuo tila sitten näyttelyn käyttöön vaikuttavasti ja komeasti heti näyttelyn alussa. Tuosta tilasta pääsee sitten heti tänne kaikkein näyttävimpään suurimpaan tilaan, eli varsinaisen kunniagalleriaan. Näitä ruutuja täällä, jotka kuvat vitriineitä, niitä ei tarvitse tuijottaa kirjaimellisesti. Ne ovat siellä vain mittaa osoittamassa. Eli tuo kunniagallerian vitriinin sisus vaihtuu joka vuosi sen mukaan, millainen kokoonpano musiikin tekijöitä tuohon kunniagalleriaan kulloinkin valitaan. Eli tuo sommitelma noissa seinillä vaihtuu vuosittain. Tuohon tulee hortteenjakava tilanjakaja ja sitten tänne keskelle tulee jonkinlainen istuinryhmä, joka ei välttämättä näytä ollenkaan tuolta. Tuo on jälleen kerran vain tilaa varaamassa siinä. Mutta tuossa istuinryhmässä on sitten mahdollisuus erilaisia kosketusnäyttösisältöjä käyttäen syventyä tuohon näyttelyyn ja myös muihin asioihin. Tämä kunniagallerian tämä osa täällä. Siinä keskellä on iso kosketusnäyttöpöytä. Katsotaan kuinka monta pistettä sen saadaan, mutta siinä on tarkoitus nyt tarjota mahdollisuus tutustua näihin lukuisiin suomalaisen musiikin tekijöihin. Sanotaan sitten vaikka 100 kuntaan musiikin tekijää. Tuo lukumäärä ei ole mitenkään kiveen hakattu. Ja ensimmäisenä vuonna käytämme koko tämän tilan kunniagallerian esittelyyn ja sitten seuraavilla vuosina tämä tila tulee olla kansallismuseon aluetta, jossa kansallismuseo pääsee esittelemään musiikkiesinekokoelmia näissä tämän alueen vitriineissä. Sellaisia esineitä, joita harvoin yleisö pääsee näkemään. Tämä alue muutenkin sitten syventää tätä suomalaisen musiikin eilisen ja tämän päivän esittelyä. Tässä huoneessa, joka perustuu virtuaaliteknologiaan, on mahdollisuus kulkea eri aikatasojen ja eri teemojen kautta, saada erilaisia läpiluotauksia suomalaisesta musiikista. Ihan vain esimerkinomaisesti, mitä ne on vielä lopullisesti päätetty, siinä voidaan lavastaa virtuaalisesti vaikkapa 560-luvun levykauppa, jossa sitten voi poimia sieltä seinältä sähköisesti, voi poimia vaikkapa levyjä, jotka sitten lähtevät soimaan ja tulee filmi- ja kuvamateriaalia, joka herättää sitten tuon kyseisen musiikintekijän henkiin. Tai sitten se voidaan keksiä jonkinlaisia läpiluovia teemoja, vaikkapa melankolia suomalaisessa musiikissa, miten se ilmenee musiikinlajista toiseen ja aikakaudesta toiseen melankolia tyypillisenä piirteinä suomalaiselle musiikille, ja saattaa näyttäytyä ja saada visuaalisena hahmon täällä. Täytyy muistaa, että vaikka musiikista on kysymys, museo on kuitenkin paikka, jossa katsotaan, eli kaikella täytyy olla visuaalinen ulottuvuus, ja sen takia tarvitsemme hyvin paljon visuaalista materiaalia, kuvia hyvin paljon, vaikka on äänestä ja musiikista kysymys. Tämä huone tässä. Siinä on tarkoitus tarjota sukelluksia tämän päivän suomalaisen musiikkielämään 360 videoiden avulla. Saa nähdä, millaisen teknisen hahmon se nyt loppujen lopuksi saa tuo huone, mutta tarkoituksena on tarjota ihmisille tilaisuus päästä sellaisiin paikkoihin, joihin tavallisen musiikin ystävän on tavoin mahdotonta päästä, vaikkapa istumaan keskelle Helsingin kaupungin orkesteria, kun orkesteri soittaa, ja kokea sitten tällaisen 360 asteen elämyksenä. Tämä
etuosa täällä on varattu toiminnalle. Ja sieltä löytyy näitä erilaisia, no sanotaan nyt peleiksi tai muiksi toimintaelementeiksi. Täällä tämä huone sinne suunnitellaan kapellimestaripeliä. Katsotaan nyt missä vuorossa se toteutuu ja kenen yhteistyökumppanin kanssa, mutta edelleenkin toiveissa on tarjota mahdollisuus johtaa itse orkesteria niin, että se jollain lailla reagoisi tähän johtamiseen. Katsotaan, miten me saamme sen onnistumaan. Täällä on tarkoitus tarjota uudenlaisia karaoke-elämyksiä. Täällä päästään kokeilemaan suomalaista innovaatiota, soittohanskaa, jolla siis kukemalla sen hansikkaan käteen se pystyy soittamaan omaa kättään. Eli se on ihan hauska elämys kokeilla soittamista osaavatta soittaa. Ja tänne ollaan kehittämässä uudenlaista virtuaalitekniikkaan perustuvaa karaoke-elämystä. Eli jos esimerkiksi haluaa, olette aina haaveille pääseminen laulamaan Savonlinnan operajuhlien lavalle, niin täällä se mahdollisesti onnistuu sitten. Ja tässä huoneessa tähän vielä tulee mahdollisuus tanssia. Erilaisia Suomessa suosittuja tansseja kotimaisten sävelten tahtiin. Ja tuo huone vielä tuolla ylhäällä, tuo huone 9, se on varattu vaihtuville sisällöille. Eli se on se osa museosta, jonka sisällön on tarkoitus vaihtua kaikkein tiheimmin, mahdollisesti 3 tai 4 kertaa vuodessa. Ja siinä huoneessa myös on parhaat mahdollisuudet yhteistyöhön erilaisten tahojen kanssa. Emme ole rajanneet sitä kovin tarkasti, mitä tuossa huoneessa tehdään, eli se voi olla näyttelyn muotoinen, jos jonkun keräilijän kokoelmia voidaan esitellä. Se voi yhtä hyvin olla jokin teknologinen uutuus, tai se voi olla vaikkapa jonkun levyyhtiön tuottama näyttely. Se voi olla hyvin monenlaisia asioita, ja tässä nimenomaan katse kääntyy musiikin alan toimijoihin, eri järjestöihin ja muihin, joilla on kokoelmia tai ideoita siitä, mitä tuohon tilaan voisi tuoda. Eli mielellämme Sarin kanssa otamme yhteystietoja ja ideoita vastaan, eli lähdemme rakentamaan sitä sisältöä, mitä kaikkea tuolla voi olla. Että esimerkiksi musiikkiarkisto ja Pomus varmastikin voivat meitä monella tavalla tässä auttaa ja tuoda myös omaa osaamistaan ja omia kokoelmia esille tuon tilan kautta. Esimerkiksi Maailman musiikin keskuksen kanssa on jo käyty alustavaa keskustelua siitä, että heillä voisi olla kiinnostusta tuottaa tuohon huoneen sisältöjä. Että siitä hyvin me kuulisimme vaikka tässä tilaisuudessa teiltä ajatuksia, mitä tuossa huoneessa voisi tehdä. Mutta tässä nyt tästä museon sisällöstä, se mitä tässä vaiheessa voidaan kertoa, eli mitään ei ole vielä aivan, no kyllä tämä sisältö alkaa nyt hahmottua, mutta yksityiskohtaisella tasolla päätöksiä ei ole vielä tehty, eli moneen suuntaan voidaan vielä liikkua yksityiskohtien tasolla. Mutta nyt mielelläni vastaan kysymyksiin ja kuuntelen ajatuksia, ja Sarikin voi mielellään osallistua keskusteluun sitten. Joo, kiitoksia. Kiinnostava hanke. Mä en tunne tämmöistä niin kaupallista yritysmuotoisesti toimivaa museotoimintaa, ja mulla johtuuko noista Leninin kirjoista tuossa, niin tuohon tulonjakopuoleen liittyvä kysymys heräs mieleen, että jos on niin kuin kaupallinen osakeyhtiö, joka toimii sieltä takana kaupallista toimintaa, ja he varmaan kerää siitä tämän kaupallisen voiton, niin mitä tavallaan nämä ei-kaupalliset asiantuntijatoimijat, esimerkiksi niin kuin museot tai arkistot, tästä saa? No siis se, tässä on tietysti se kaupallisuus tarkoittaa sitä, että se museo pitää kannattaa itsensä. Ja se on tietysti museomaailmassa hyvin harvinaista. Eli siis se, että julkiset museothan eivät koskaan tuota rahaa sillä tavalla, että kannattaisi itse itsensä. Eli se pääasiallinen tavoite on tietysti, että se pysyy ylipäätään pystyssä. Eli pystytään maksamaan vuokrat ja pystytään maksamaan palkat. Eli jo se on itse asiassa hyvin iso kaupallinen haaste, että ei siis varsinaista rahasampoa, siis siitä ei välttämättä synny, mutta että se kaupallisuus on tässä nyt ymmärrettävä siis, että sen pitää ylipäätään pystyä toimimaan ja pysyä pystyssä. Mutta se mikä ei ehkä näy tässä yritysmuotoisuudessa nyt pinnalle päin, mutta tässä on myös sellaisia ajatuksia, että tähän liittyy muun muassa teknologiavientiä. Eli nämä kotimaiset innovaatiot, joita siellä esitellään, nämä teknologiset innovaatiot, tämän yrityksen on tarkoitus myös viedä niitä muihin museoihin ja viedä niitä laajemminkin. Tämä on tavallaan myös tapa esitellä suomalaista teknologiaosaamista. Ja tässä on myös alustavasti jo esitelty pohjoismaisille vastaaville museoille näitä suomalaisia keksintöjä, niin saattaa olla, että sekin on sitä osa sitä liiketoimintaa. Mutta mikä sitten tulee myös näiden julkisten toimijoiden intresseihin, niin esimerkiksi kansallismuseon taholta on annettu ymmärtää, että heillä on hyvin vahva intressi saada kokoelmia julki.
Eli siis se, että Helios itsellään ei ole omissa tiloissaan mahdollisuutta esitellä näitä kokoelmia siihen tahtiin, eli tämmöisen yhteistyön kautta he katsovat saavansa julkisuutta ja näkyvyyttä kokoelmilleen. Mutta totta kai siis tässä nyt ei ole puhuttu mitään siitä, että miten sitten käytännössä, kun näyttelyt toteutetaan ja muuta, että miten ne kustannukset siinä sitten jakautuu. Eli totta kai sitten toimitaan ihan tavallinenkin museotoimi, eli esineiden lainaamiseen ja muun materiaalin lainaamiseen liittyy omat ehtoinsa ja omat sääntöönsä ja myös omat kustannuksensa, joista toki sitten neuvotellaan tapauskohtaisesti. Että sinänsä se ei poikkea siitä, miten kaikki muutkin museot toimivat, vaikkapa suhteessa arkistoihin. Niin mä voisin niin kuin musiikkiarkiston puolesta, miten itse näen kanssa, minkä takia mekin ollaan tässä yhteistyössä mukana, niin meillähän on paljon kiinnostavaa esineistöä, nuotistoa, kaikenlaista, mitä niin kuin voi asettaa esille näyttelyihin, mutta ei meillä ole mahdollista niin kuin pitää omia näyttelyitä, koska se vaatisi sitten niin kuin henkilökuntaa koko ajan ja muuta. Ja sen takia me ollaan tähänkin asti tehty näyttelytoimintaa yhteistyönä eri tahojen kanssa ja niin myös tämän musiikkimuseohankkeen kanssa jatkossa. Eli jos meidän aineistoa pääsee sitä kautta yleisön nähtäväksi niin, että se ei pelkästään pölyty täällä meidän arkistossa, jossa meillä ei tosiaan, meillä on jonkin verran esineistöäkin ja muuta tämmöistä näyttelyaineistoa, mutta me tarvitsemme jonkun yhteistyökumppanin, että me saamme sitä julki, ja siinä mielessä tämän tyyppinen hanke on niin kuin meidän kannalta erittäin kiinnostava. Varsinkin kun se on noin näkyvällä paikalla ja sinne on odotettavissa paljon yleisöä, että se on ihan toista kuin joku paikalliskirjasto, joiden kanssa on esimerkiksi tehty yhteistyötä, jossa on ollut meidän pienimuotoisia näyttelyitä, niin ne kävijän määrät on aivan eri suuruusluokkaa sitten tämän tyyppisessä hankkeessa. Mm. Joo, edes kysymys tuosta isommasta tilasta, että kun siinä on ensimmäisen vuoden jälkeen siinä on kansallismuseon kokoelmat esillä, niin kuinka, mä en tuttu mukaan nyt sen kokoelman sillä tavalla, että kuinka suuri on viime vuosisadan musiikkiaineisto siellä? No se on minun... Pystyvät sitä vuosittain kutsumaan myös tänä. Joo. Eli se, että tämähän on siis kansallismuseon yksi motiivi lähteä, että mä tietysti voi puhua kansallismuseon puolesta, mutta se mitä mä tiedän, että kansallismuseollahan on hyvin paljon musiikkiin liittyvää aineistoa, eli vaikkapa soittimia, mutta on yleensä hyvin vanhoja. Eli heillähän on siis satoja kanteleita ja muuta vanhempaa soitinmateriaalia vaikka kuinka paljon, mutta he on tämän museohankkeen myötä he on perustaneet uuden nimenomaan populaarimusiikkiin suunnatun kokoelman. Eli ajatuksena on, että siis kansallismuseo voisi olla yksi paikka, johon tätä, niin kuin hyvin tiedätte, niin populaarimusiikkiin liittyviä kokoelmia on paljon yksityisillä ja pitkin maata, ja niille siis etsitään kotia. Ja kansallismuseo on tarjonnut mahdollisuuden niille, jotka on huolissaan siitä, että mihin ne kokoelmat päätyy. Että yksi mahdollinen tapa olisi tallentaa niitä kansallismuseoa, eli tämä populaarimusiikin osalta nimenomaan se voisi olla yksi tapa saada ne talteen ja suojaan. Ja siitä sitä päästään esittelemään, mutta että ei kansallismuseolta välittömästi ole kovinkaan paljon näytettävää populaarimusiikista. Se on ihan totta. Ja toinen kysymys sitten vielä tuosta. En huomannut kansalliskirjastoa ja kansallisarkistoa tässä yhteistyökonklaavissa. Onko, miten heidän valtavat aineistot tulee sitten tässä esille? Ihan siinä missä muidenkin. Eli siis se, että totta kai siis toi valintakomiteahan on vain yksi tapa. Eli siis se, että siis se tarkoittaa suinkaan, että vain näiden kanssa tehdään yhteistyötä. Et siis se valintakomitea, niin se sanotaan, että sen kokoaminen oli varsinainen tarina, että keitä kaikkea se olisi pitänyt ollakaan. Että siinä on nyt ihan riittävästi. Mutta että se, että onko valintakomitea, ei se ei tarkoita suinkaan, että eikö olisi yhteistyön olisi yhteistyön ulkopuolella. Kyllä sisältötyötä on tarkoitus tehdä ihan perinteisiin museokeinoin, eli ottaa yhteyttä sitten näihin arkistoihin jo ja muihin asiantuntijoihin, mutta kuten yleensäkin näyttelyä tehdään, että ei muuta nämä on niin merkittäviä tekijöitä, mitä nämä itse. Onko vielä? Tuleeko tämä museokortin piiriin? No sitä alustavia keskusteluja on käyty, eli sitä täytyy vielä neuvottaa, sopimuksia ei ole vielä tehty, mutta että se, että sitä on alustavasti keskusteltu. Minä olen tietää, miten vähemmistöä, suomalaisten vähemmistöjen musiikki tulee esille tässä esimerkiksi saamelaista tai ruotsinkielistä. Ja tästä on puhuttu paljon ja me totta kai me halutaan ottaa myös vähemmistöt. Se, että kyllä kun lupaus on
kaikenlaisen suomalaisen musiikin huomioittamisesta, niin siis, tai siis tästä itse asiassa on puhetusti Vesa Kurkola korosti, että kaikenlaisen Suomen musiikin, eli Suomessa tehdyn musiikin esittämisestä, niin vähemmistöt ilman muuta otetaan huomioon. Se on ihan tärkeä asia. Itse asiassa valintakomitean listasta puuttuu Jaana-Mari Jukkaranniemi, Maailman musiikin keskuksen toiminnanjohtaja, niin hän on myös mukana silläkin. Joo, mutta totta kai vähemmistöt muistetaan, mutta että siitä pitää myös muistaa, että ihan kaikkea ei voi ottaa mukaan. Eli siis se, että siis mä oon nyt tiedän kokemus, kun mä tein Hakasalmen Huvilaisen musiikkinäyttelyn, niin siis ihmisten tapa katsoa näitä museoita ja näyttelyitä on usein se, että sitä omaa lempparia etsitään sieltä, oli se sitten artisti tai biisi, ja jos ei sitä ole, se on huono, ja se on ihan kauhea. Ja et se sanotaan, että oletukseni on, että kukaan ei tule olemaan täysin tyytyväinen, että taatusti se oma lemppari puuttuu aika monelta, että ainakin se, että on ihan väärä biisi. Niin, että se ei se... Kun se tietää jo etukäteen, mutta että joka tapauksessa voi luvata etukäteen, että ette ole täydellisen tyytyväisiä. Näin se tulee vaan menemään. Olkaa hyvä. Mä oon Arja Liemimaa ja edustan sitä paikallista kirjastoa, minkä äsken mainitsit. Eli mä oon Pasilan kirjaston työntekijä siellä musiikin ja median parissa työskentelen. Niin meillä olisi semmoinen suuri kiinnostus yhteistyöhön, vaikka ollaankin tämmöinen niin kuin pienempi toimija niin tämän Feinin kanssa. Mutta mikä se voisi sitten olla ja oletteko te kiinnostuneita tämmöisestä, että äkkiseltään ajateltuna voisi olla jonkinlaista semmoista niin kuin, vähän tiedottamis-, mainostamis-, yhteistyötä, jonkinlaisia skriinejä Pasilan kirjastoon, ettei kaikki menisi sinne hienoon Oodiin, joka tulee keskustaan vielä aikaisemmin, kun Fein avautuu. Mut siinä saattaisi olla sellaisia aika yksinkertaisestikin toteutettavia niin kuin tämmöiseen tiedottamiseen liittyviä kuvioita, että siinä mielessä, että Pasila tosiaan alueena kehittyy ihan valtavasti ja meidän se pääkirjastostatus ei tule muuttumaan ja me etsitään nyt parhaillaan koko ajan semmoisia yhteistyökumppaneita sillä tavalla, että me yritetään kehittää omaa musiikkitoimintaa myöskin. Että tämmöinen niin kuin kysymys, olisiko jollain lailla mahdollista niin kuin Pasilan kirjaston kanssa jotakin tehdä? No siis yhteistyöhän kiinnostaa joka suuntaan. Että sitten varmaan ihan tässä ja nyt pystyisi sanomaan konkreettista, mitä se voisi olla. Mutta se on ihan tärkeää, että siis luoda suhteita myös kirjastomaailmaan ja muualle. Että siis ihan mahtavaa, että tuotte aloitteellisia tällaisia, mutta että me jatketaan keskustelua. Mutta että se, että on tässä vielä aikaa, vuosia aikaa kehittää, että varmasti syntyy. Että sitten tästä ison kauppakeskuksen mahdollisuudet myös vasta hiljalleen avautuu, että mitä kaikkea siellä onkaan. Että se on tietysti jää nähtäväksi, mutta että hyvä, että otatte ajoissa yhteyttä, niin päästään ideoimaan ja rakentamaan. Ottaa jatkossakin jotenkin konkreettisemmin yhteyttä, että jos vaikka joku sähköposti on. Lainako sinulle? Joo, mä oon saanut kyllä ne sähköposti, mä voin välittää ne Sarille. Että joo, että jos vaikka joku kokkopussi. Joo, voidaan lähteä keskustelemaan. Hyvä. Joo, hienoa. Joo, kiitos. Voin kertoa siellä töissä sitten. Joo. Olkaa hyvä. Onko museolla omia esitelmä- tai luentotiloja vai sopeutuisiko just tämmöinen Pasilan kirjasto? Ihan mahdollista, koska niin kuin näitte, nuo tilat on varsin rajalliset ja se, mitä sieltä tosiaankin puuttuu, on jonkinlainen auditorio. Et siinähän on, sanotaan, että sen kunniagalleria on ehkä jotain pienimuotoista, siellä se voisi järjestää, mutta siellä ei ole erityisen tilavia, hyviä paikkoja esitelmille muille. Et se ravintolassakin on tietysti omat rajoituksensa, että miten millaista pitää esitelmää ravintolassa. Et se, että just tämän tapaista yhteistyötä voisi ajatella, että linkittää sinne Pasilan kirjastoon päin. Ihan hyvä ajatus kaiken kaikkiaan. Tuleeko vielä muuta kysyttävää? Että tässä varmaan siis, jos teillä on tosiaan ajatuksia siitä, mitä siellä vaihtuvien sisältöjen tilassa voisi tehdä, niin me ollaan tässä Sarin kanssa paikalla vielä. Teillä alkaa kokouskohta, niin voidaan hetki jutella, mutta
voitte tietysti ottaa myöhemminkin yhteyttä ja kertoa ajatuksianne ja ryhdytään kokoamaan niitä yhteistyöajatuksia ja miten voitaisiin teitä parhailla tarjota sitä tilaa ja näkyvyyttä. Anteeksi. Evittäin. Kaikki katsovat sinua. Joo, ilmeisesti kysymyksiä ei enää ole, niin kiitokset paljon Jerelle. Kiitos. Ja meillä alkaa tosiaan musiikkiakin tuon kannatusyhdistyksen kokous. Oli merkitty kello 18, mutta jos pidetään tässä ihan pieni tauko, voitte vähän oikeastaan itse.